No niin, täällä on tosiaan, tupangit on kuivattu, vähän CBDtä seassa tietysti. Sinne on laitettu maustemikstuura ja tuo maisena. Siellä on mausteena on OG Cash, CBDtä ja lakritsijauhetta. Täällä on sitten ruokasoodasta tehty sooda. Tai siis soodasta, en mä tiedä mitenpä, ja suolaa. Noin. Toppaa kohden se on tommonen 50 millilitraa vettä suunnilleen. Nyt sitten, hetkinen, nyt pitää nyt pitää laittaa paussia ja hurauttaa nuo tehosekoittimessa. No niin, jatketaan sitten tuolla. Nuo tupangit ja muut vähän karheimmat jutut, niin pistetään ne niinku jauheiksi suunnilleen. Ei pistetäkään. Pistetään ensin tuo johto kiinni. Helpottaa vähän asiaa. Aha. No, nyt se on ihan hyvä. Laitetaan sen muuten tummi. Noniin, sit sekoitetaan nämä tupangit ja jotain muuta. Siellä seassa yrttiä, niin tuonne. Noin. Ja sen jälkeen suola, sooda, seos keitetyssä vedessä. Siihen lorautetaan päälle vaan. No. Sitten sekoitellaan muutaman minuutin. No niin, tommosta siitä sitten tuli. Aika löysää tällä kertaa, mutta ei se haittaa, tiedättekö mitä. Nyt se laitetaan yön yli tuonne jääkaappiin. Sen jälkeen se muuttuu enemmän mustaksi vielä ja sitten sitten kun se on siellä ollut yön yli, niin jos se on vielä niin kosteita, niin kuin on todennäköisesti, niin sitten se heitetään tonne 50 asteeseen uuniin ja välillä katsellaan, että se on sopivaa niin kuin nuuskaa, semmoista mitä nuuskaa on. Sitten mä ajattelin vielä pussittaa ne noihin tyhjiin teepusseihin, niin saa pussinuuskaa, niin ei tarvii. Ei valu sitten pitkin shoota. Ei mitään, se on moro.